Oho, se lähti tosi nopein. Vittu kun tää on tää... Olkkarin, en siis... Makkarin ovella toi. Katsotaan noin... Nyt se vaan huomaa, miten pahaksi toi astma on kehittynyt. Kun käy tuolla vintillä. Vittu mä en kyllä mene ilman kaasunaamaria. Ostetaan kaasunaamari. Tässä tota noin. Nitkellä rätillä. Onks tässä kynnykset? Vittu, tähän osaa ajaa lattiasta päälle. No ei ne oo kyllä aikoihin tällaista tehnyt. Näin mennään takaisin peruuttamaan tämä eteen. Tästä kuuntelen sitten juutettu. Se ei kauttisi tiedossa. Lähtee helvetin hienosti. Näin ei tarvitse millään. Kuivaa tähän, jos tuli tää vielä. Kenkensäilytys lokero tähän samaan siivoukseen. Pikkusen kerrallaan. Kyllä tää tästä menee. Mut tosiaan, niin mä sanon, että tota noin... Huh, kun tuolla vintillä käy ja mun pitäis käydä siellä vielä. Viemässä muutamia roiluja pois sinne varastoon ja hakemassa yksi laatikko. Täytyy katsoa, onko sulla mitään hengityssuojaimia tuolla. Tai sitten, no niin, mä vedän filterit nenää. Ja vedän tuolla teepillä suun kiinni. Tossa on vähän niinku. Mä en tiedä jalkaista päällisesti. Musta on likaa vai onko jotain muuta? Oho, lähti kuitenkin. Kirju käy tuolla rikosesti, sitähän mä jo videon tein. Mä en nyt viitti näitä. Tuolta mä silloin siivosin. Mikä toi musta kirkkuu? En tiedä, mutta nyt se on tossa pöydän kulmassa. Varmaan nuuskaa. Tsippari-pappappareidaa. Joo. Etelistä tuli vitun siitä. Hyvä. Tässä oli jotain pahempaa siellä lähellä. Vittu, mulla olisi kyllä pikkusen. Mutta en mä viitsi. Kerrottavaa siitä. Toimenon siivouksista.
tosta siirtää vaan pois. Kylmyksen rauhallisesti. Käännän tän läpän täältä. Ihan nokka tukossa. Mitä tossa näkyy? Tossa tuo lämpäri ja... Mitä järkevää? No nyt voi jo näkyä vähän jotain järkevää. Tää meni hienosti. Siellä vinkillä tosiaan. Ja se on. Onko yksi lamppu? Taskulampun valossa. Näki hienosti kuinka siellä leijaili noi pöyhiukaleet. Jaha, tätä loppuu noin. No, mä pääsin nyt tähän asti. Se tuli siinä. Ja lämpäri. Kastellut tätä uusiksi. Mä pientän nyt tonne muutettua lattia ja aika märäksi nesteestä. Mut sammutetaan ensin. Otsi nyt, missä se punainen napsu on? Tossa. Hei moi moi!